Morjens, tässä on Ationi, ja tällä kertaa mä tuon teille yhden tämmöisen pelin, missä mä käytän mun yhtä vähän kokeellista RPD-klassia. Tässä pelissä on yksi mielenkiintoinen juttu semmonen, että kun mä olin niinku 4 hengen partyssa Bjolnirin ja Jerkin ja Razor Beamin kanssa, mutta jostain kumman syystä me päädyttiin niinku vastakkain silleen, että mä oon Jerkin kanssa ja Bjolnir ja Razor Beam on meitä vastas. Tää RPD-klassi on aika tää pohjautuu täysin siihen, että mä ammun niinku astuksia seinien läpi niin paljon kuin mahdollista. Ja tässä sä huomaat varmaan, että mä koitan ampua tonne lentokoneen sisään, mutta siellä ei nähtävästi ollutkaan kukaan. Tää on tämmönen klassi, että mä suunnittelin tän mun klaanilaisen kanssa ihan vaan tota juttua varten. Vähän tommonen erikoisempi klassi. Tässä käytetään myös näitä, itse asiassa tässä Prestigessä mä oon vasta alkanut käyttää tätä G18 Akimboa, niin tää on tosi hyvä tossa, että pääsee niinku hyökkäilee tai saa tommosia nopeita niinku pyrähdyksiä periaatteessa tehtyä, kun tuo RPD on niin raskas ase, että sitä ei kyllä saa käteen, vaikka olisi Light of Handikin käytössä. Mutta toi G18 sen kanssa pystyy käyttelemään noita pommeja ja kaikkea tommosta, että sitten kun se G18 on kädessä sen pommin jälkeenkin, niin ei jää ihan kylmille kiville siinä. Kun esimerkiksi jos olisi joku pistoli tai Sinko 2, mikä mulla oli alun perin, niin ne ei oikein ole, ne on vähän liian semmosia, että ei oikein toimi niinku periaatteessa kaikissa tilanteissa. Mä käytän tässä aika tyhmiä killstreakkejä sen takia, koska mä koitan levelaa tota attack-helikopteria niin paljon kuin mahdollista. Mä oon koittanut tehdä sitä jo pari prestigeä, mutta se on mun mielestä kaikkein ärsyttäviä ja surkein killstreakki, mitä on koko pelissä, ja varsinkin kun se vie vielä Harrierin paikan siitä, joka on äärimmäisen hyvä ja eniten käytetty ylivoimaisesti. Tässä nyt ei periaatteessa oikeastaan tapahdu paljon mitään, koska vastukset on vähän, en mä osaa sanoa, että mikä niillä menee pieleen tossa, mutta meillä on aika hyvä tää nyt, hyvin on toiminut puolustus. Mä koitan vielä juosta tonne koneeseen. Aika hyvä munkilla vedin sinne myös, ja sitten ne oli nähtävästi saanut plänti siitä, mutta nyt mä saan purettua tän ihan ilmatteeksi, kun mä oon täällä sohvan takana vaan tossa noin, niin eihän niillä, tai tohon ei pysty ampumaan muuta kuin FMJ:llä tai sitten ton ikkunan läpi. Ja nyt tää rundi näyttäisi olevankin jo vähän lopuillaan, tästä vielä viimeiset fragit kerkee nappaseen, ja nyt tosta näkee, että mitä toi situation reportti näkee ihan selvästi ton, että missä toi tactical inserti on, ja sit siitä saa vielä ilmaisen killi. Nyt meillä on aika hyvä tilanne tässä alussa, koska mä saan niinku UAV heti käyttöön, ja se auttaa meidän hyökkäystä äärimmäisen paljon. Tuosta hyökkäämisestä tällä RPDllä, niin sanoisin sen verran, että tää on ihan sikasurkea hyökkääjäklassi. Tällä ei pysty ikinä plänttäämään oikeastaan pommeja kunnolla. Mutta sitten toisaalta tää on just niinku täydellinen siihen, että puolustetaan. Tai siis tässä on niinku 100 lippaassa. Ja tästä nyt just tulee tämmönen kohta, mistä sen näkee, että kun pitää vaan tossa tähtäintä pohjassa, niin sieltä saa tulla 50 vihua ja ne kaikki tippuu, kunhan vaan pitää nappulaa pohjassa. Tai siis, no teoriassa tuolla saa ton 50 tapettua, koska 2 kutia tappaa. Toi on niinku yhtä tehokas kuin käyttäisi fallia. No, tossa mulla käy aika hyvä munkki, mutta mun kaveri oli tosi hereillä, niin sit se vastustaja ampui ohi koko ajan. Tää meidän hyökkäys ei oikein tunnu lähtevän käyntiin, niin sit mä päätän ite vähän tolleen ja lähtee tonne ensinnäkin siistii tohon paikan ja sitten käy itse plänttimässä, koska näyttää siltä, että mulla oli siellä kaveri mukana, mutta tää klassi on tosi huono tossa plänttäämisessä. Tällä ei pääse pois siitä laatikolta, jos toi RPD on kädessä silloin kun sen pistää sen pommin, niin se on aika selvä homma, että jos siinä menee kuin 5 sekkaa, että nousee ylös, niin se on vastuksilla on äärimmäisen helppo toi. Tuossa äsken nähtiin, että mä käytin Predatoria ja tapoin sen ensimmäisen purkaajan, mutta sitten mä tapoin vielä 3 lisää tossa kuin siinä mun seuraavassa elämässä, ja nyt on sellainen fiilis, että tää on aika kustu, koska noin mun tiimiläiset ei edes yrittänyt puolustaa tuota Aata ja päätti mennä tonne B:lle pistää plänti. Se ei oikeastaan tässä kartassa toimi, koska
vastustajat pystyy ihan selvästi päättämään, että kumpaan ne haluaa mennä, ja sitten ne saa tai ne spavnaa sinne molempien väliin ihan täydellisesti. Ja sitten tässä kartassa just erityisesti niin on tosi helppo purkaa nuo pommit. Sinne saa niin hyvin flasheja ja kaikkea tonne koneeseen ja siis en mä oikein osaa sanoa, mutta tässä on nyt tyhmä kohta, kun tuossa on tommonen seinä, mistä ei nähtävästi pysty ampua, vaikka on kaikki pelin parhaat setit käytössä. Niin nyt mua vähän sylettää tää tiimi tässä vaiheessa, ja mun pitää keksiä jotain, millä mä saan niinku vähän miksattua tätä meidän peliä, että tästä tulisikin jotain, tai saataisiin jotain aikaiseksi. Sitten nähtävästi joku niinku ryhdistäytyi ja pisti pläntiä, ja nyt mä menin heti puolustaa tietenkin. Ja tällä kertaa, nyt kun mä oon itse täällä koneen sisässä, niin mä oon aika niinku, periaatteessa luotan omiin taitoihin aika paljon, niin mä oon melko varma nyt, että tää on aika selvä pläntti. Ja nyt kun tonne tuli toi toinenkin, niin mun lehualle häivää tässä. Ja sit niinku mulla oli tää tactical insertti tuolla ja mä tiesin se, niin nyt mä vaan sanon mun kavereille, että no niin me saatiin tää. Ja sitten jatkan mun matkaa. Toi A periaatteessa niinku putsataan silleen, että tänne selkään pääsee joku. Ja nyt mä koitan jotain ovelaa tästä, mutta en mä oikein muista mitä tästä kävi. Meillä on koko ajan pyörinyt kun mä sain 2 attack-helikopteria, niin se on pyörinyt koko ajan siellä. Ja nyt nähtävästi tipahti se mun heli. Ja sitten heti napsahti sieltä chopper-gunneri. Niin ja tosiaankin se attack-helikopteri vie sen tilan, että se on ihan perseestä senkin takia. Tai siis attack-helikopter payload ja chopper-gunneri jakaa ton ilmatilan. Tosta näki äsken, että mä ammuin ton UAVn tällä RPDllä. Toi on niinku tosi hyvä. Tai siis periaatteessa tää klassi on niinku just ton ansiosta niin äärimmäisen hyvä tollanen. Ainakin et yksi jätkä pelaa tätä klassia, koska jos noi UAVt saa pois ihan sikanopeasti, niin se on niinku toi on nopeampi kuin että joku olisi Stingerinkaan täällä heilumassa ihan niinku tyhjän panttina. Toi tuhoaa sen niinku tosi nopeasti ja no, tää rundi nyt näyttäisi olevan lopussa, niin mä en kerennyt vielä vetästä tähän mitään niinku syvällisempiä taktiikoita tuohon RPD:hen tai näyttää mitään eeppisiä porauksia, mutta mä luulen, että mä oon tekemässä tästä vielä uusia videoita, niin sitten vois vähän näyttääkin jotain semmosia, minkä takia niinku just toi klassi pitäisi joskus valita.